täällä pajassa tapahtuu keväällä aina semmoinen juttu, että täällä pidetään tuon Tuusulan kansalaisopiston puukon perusteista. Puukonteon peruskurssi. 10-13 oppilasta mahtuu aina kerralla. Kurssista on ollut aina täynnä. Mennään pajaan. Joo, no niin, ollaan noin 100 vuotta vanhassa pajassa. Tää ei ole tässä paikalla rakennettu, tää on siirretty tuolta maantiekylästä joku vuosi sitten. Tää on ollut täällä museossa meillä nykyväli aika kovassa käytössä. On muun muassa semmoisia teroituspäivä pidetty ja pikkutyönäytöksiä aina. Se keskittyy aika paljon sitten ne työnäytökset ja muuten tuohon tähän jo mainittuun puukonteko. Voidaan tässä vähän katsoa, miten se rauta tottelee, jos tottelee. Vanha sanonta, että silloin tauta, kun rauta on puu. Suomalainen puukko suomalaisista raaka-aineista ja mieluummin sitten vielä, että kierretään jo olemassa olevaa raaka-ainetta. Kaikki tautut työkalut periaatteessa voi takoa uudestaan. Tässä sattuu nyt olemani auton etupyörän laake. Tää on vähän kovempaa muokattavaa kuin nuo normaalit puukot teräkset tai muut. Vanha viikate on hyvä. Takoviikatteet, eli takomalla tehdyt vesuurit. Kivimiehen piikit, jotka on takomalla tehty. Semmoisista mä tykkään. On myös oppilainen ja oikeita puukkola. Tossa on pieni pätkä sitä pienimmästä puukkolatasta. Tää on sitten suht nöyrää sitten jo muokattavaksi, kun esimerkiksi vertaa laakerissa löytyy lyömään vähän kovempaa. Mut kyllä kaverit tästäkin tykkää, tässä semmoset, jotka eivät työtä pelkää, niin kyllä siitä tulee hyvä puukko. Siinä on muun muassa kromi laakerissa, joka estää kulumista ja tarkoittaa sitä, että se pysyy myös terävänä. Mut oikein karkastuna ja päästettynä myös puukkoteräs niin on varmasti hyvää ja pysyy terävänä. Mä pitän tän ihan kuumassa, että nähdään sitä vilmiä. Silloin kun se on kuuma, sitä pitää silloin lyödä, koska se jäähtyy aika nopeasti. Tässä on muuten sit vanhasta viikatteesta pala. Nyt ei kannata enää lyödä. Se muree.